Kaikkihan tietävät, polut, joissa liikumme, saattavat olla talvella hyvinkin liukkaita. Pihamaat ja muut liikkuma-alueet, eikä silloin juuri satu olemaankaan hiekkaa, jolloin kahvinporot ajavat tämän saman asian. Tämä on ekologinen hiekoitusaine. Annetaan kuivua 2 päivää, jonka jälkeen kahvinpurut on helppo levitellä polkujen ja pihlojen alueelle. Ekologista ja myös linnut saavat maistaa aamukahvit, päiväkahvit, iltakahvit. Näin ekologinen tapa heikottaa polut ja pihaa. Joo. Tässä on jo yksi jäätelöpaketti kuivattua kahvinporoa. Tällä estän liukkaiden pihamaan